Ja tervetuloa taas tänne Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Mä oon tosiaan pelinjohtajana Ilmari ja mulla on täällä 4 pelaajaa, eli täysi luku tällä kertaa lauteilla. Ja koska taas on pienen alustuksen aika, niin otetaan kaikilta nimet ja yksi lempiasia raudoittajahahmostanne. Saa olla monta lempiasiaa, mutta nyt etsimme yhtä. Ja lähdetään vaikka sieltä Antista liikkeelle. Tosiaan Antti on nimi ja Nialissa lempiasia on ilman muuta lapsen omaisuus. AV on nimi ja Aureliossa lempiasia on kyllä tyylitaju. Minun nimeni on Valtteri ja Gustavissa kyllä parasta on kivinokka. Mä oon Helmi ja Eldredissä parasta on päättäväisyys. Siinä tulikin hyvä kokoelma kykyjä ja seuraavaksi katsotaan kuinka pitkälle kyvyt riittää, kun Noppa alkaa kertoa tarinaa. Luvassa on Merheal raudoittajat. Gustav, merikotkan etäinen kirkaisu vetää sinut hereille mustasta unesta. Viimeiset asiat, jotka muistat ennen pimeyttä, ovat kylmä vihlaisu kyljessä, puolihaltija Navreen, hänen pahoittelevat silmät ja myös etäiset hetket vihlaisun jälkeen lipuvat ohitse Aurelion keskittyneet kasvot sekä Eltridin kiivas katse ja kädet, jotka yrittää kiskoa sua jonkinlaisesta pimeydestä ylös. Siihen kaikki muistikuvat loppuvat. Nyt huomaat tuijottavasi vanhaa holvikaarikattoa yläpuolella. Kantautuu jonkinlaiset etäiset kaupungin äänet, ehkä vähän jotain soittoa Holvin messusta. Tajuat olevasi Holvin pyhäkössä. Olet sängyssä pimeässä, jonne paistaa aamuaurinko kapeasta ikkunasta. Ilmassa leijuu pölyn ja vanhan kynttilävahan haju. Alat nähdä hämärässä muutamat varusteesi tuolilla, viikattu sininen raudottajan asetakki, miekka, jota kiertää onnea tuovan Vyrmran kuva ja jossa odottaa ikään kuin tässä huotrassa, missä Vyrmra kiertää, niin siinä odottaa uusi miekka. Et tiedä kauanko olet ollut tajuton, mutta nyt mitä teet herättyäsi? Gustav rauhallisesti ensin yrittää irtaantua sängystä ja tuntuu siltä, että häntä pisteltäisiin tuhansilla neuloilla. Se, että veri alkaa ja hermosto alkaa reagoimaan pitkästä aikaa, niin se vaatii hieman aikaa. Mutta vaivalloisesti Gustav nousee sängystä ylös. Tiedostaa tilanteen, että tilanne on jollakin tavalla ratkennut. Ja alkaa rauhallisesti laittamaan varusteitaan päälle. Ja jotenkin se takin paino, jopa miekan paino vyöllä on enemmän kuin mitä olisit voinut kuvitella. Olo on hauras, kevyt, melkein kuin voimakas tuuli voisi saada sut horjahtamaan. Ja pakostakin huomaat, että olet menettänyt painoa. Kätesi ovat luuta ja nahkaa, edelleen tärisevät, kun kiinnität viimeisen vyön soljen. Ja samalla hetkellä kuulet narahduksen ja ovi avautuu. Näet Aurelion muutamat pullot ja uudet siteet mukanaan. Mitä Aurelio Gustav näkee sinussa tällä hetkellä, kun saavut sisään? Aureliolla on tämä raudattajien takki auki.
Hän on paita hihasillaan, harniskat otettuna pois. Kenties hiukan on sänki ehtinyt kasvaa. Hiukset on edestä kiinni. Pitkät jo olkapäälle ulottuvat mustat hiukset on nutturalla pään päällä. Ja kantaa tätä pientä puistolaatikkoa, missä on näitä lääkeaineita. Hoijentunut ilme kasvoillaan. Aurelia. Hei Gustav, olet jo ylhäällä. No, jotenkuten. Niin, Mikä on tilanne? istuhan alas hetki. Katsotaan ensin vointisi. No. Ja Aurelio rupeaa tarkistamaan Gustavin elintoimintoja. Kaikki on kunnossa. Suoritat rutiinitarkastusta siinä ja tuntuu, että kaikki vaikuttaa olevan hyvin. Se, että tällaisen pidemmän tajuttomuuden jälkeen, jolloin olet pystynyt ruokkimaan häntä ainoastaan joillain pienillä liemillä ja vastaavilla, niin se painon tippuminen on aika lailla tavallista. Ja muuten vaikuttaa siltä, että Gustav alkaa olla palautumaan päin, mutta varmasti vaaditaan vielä päiviä ennen kuin täysikuntoon tallella. Samalla kun Aurelio tutkii Gustavia, niin ovatko kaikki muut hyvin hengissä, elossa, Kyllä, voimissaan? hyvissä voimissa, kyllä. Navreen saatiin vangittua. Arkku on meille. Hyvä, Me onnistumme. hyvää työtä. Ihan hyvä nähdä, että sinä olet kunnossa. Kun olet saanut minut kuntoon, niin minä menen Davrenin linnaan keittiöön. Voitko kutsua muut paikalle? Davrenin linnan keittiön. Minä luulen, että meillä on paljon keskusteltavaa. Selvä. Minä etsin heidät. Kiitos. Tarvitsetko kävelytukea? En minä usko, että minä... Kenties kainalokepit. Minä käyn hakemassa. Odotat siinä, Gustav, hetken aikaa. Onko jotain, mitä teet odottaessasi? Gustav nostaa katseensa ikkunasta ulos. Hän muisteli kuulleensa kivinokan kirkaisun tai jonkin samanlaisen kirkaisun, niin hänen luontaiset vaistonsa vetää hänet saman tien katsomaan kohti taivasta. Ja hetken aikaa katsottuasi kuulet uuden kirkaisun ja näet, miten jossain lähellä kielekettä vasten kohoavaa Davrenin linnaa liitää merikotka kohti linnan korkeinta uudelleen rakennettua majakkatornia, josta koko kaupunki on saanut nimensä. Se, että merikotka, kivinokka lentäisi näin korkealla ja kohti tornia, saattaa hyvinkin tarkoittaa, että se on tuomassa viestiä rautatornilta asti. Yksi asia lisää mietittävänä. Aurelio palaa kainalokeppien kanssa. Jospa nämä kelpaavat. Ne on vähän karut, ehkä jostain puusta ja puolasta nopeasti niin kuin paikalleen katsotut, mutta ne tuntuvat tukevan riittävän hyvin tällä hetkellä. Kiitos näistä. Kerät tosiaan muut ja kivinokalla saattaa olla meille viestiä. Minä menen edeltä linnakkeeseen ja teen meille vähän ruokaa. Hiukan huvittuneena Aurelio nyökkäin. Poistuu paikalta. Gustav, lähdet klenkkaamaan näiden keppiesi kanssa tämän nyt jo heränneen kaupungin poikki, kun saavut Holvin kammarista näihin suurempiin tiloihin. Muutamat päät samantien kääntyvät luoksesi. Muutama Holvin pappi harmaan sinertävässä kaavussa tulee vielä koskettamaan ja kiittämään ja ehkä jopa siunaamaan nopeasti. Ja sen jälkeen astelet ulos ja lisää katseita kävellessäsi läpi kylän kiinnittyy. Kuulet ikään kuin sanat myrskyn surmaa ja
supistuna muutamilta huulilta. Ihmiset pysähtyvät katsomaan, tekevät kunniaa, kumartavat. Ja katsellessasi kaupunkia huomaat eräänä kiinnostavana seikkana sen, että kaupungin laidalla kohoava koristeellisten kirjavien harjakattojen täyttämä kaunokortteli vaikuttaa täysin tyhjältä ja hylätyltä. Et näe haltiaa missään. Ja astellessasi lähemmäs Davrenin linnaa ohitat myös ylätorin, jonne on juuri pystytetty hirttolava ja paljon väkeä on kohisten kokoontunut katsomaan toimitusta, joka on ilmeisesti juuri saatu päätökseen, sillä edelleen supisten väki alkaa jo harventua ja natisevassa hirressä tällainen kangastakki päässä, hiukset avoimena liehuen riippuu navreen. Gustav katsoo hetken tätä roikkuvaa ruumista ja pohtii vaan itse jotenkin koko tätä kaikkea ironiaa, kuinka nopeasti osat voi vaihtua. Ja tämän hetken jälkeen jatkat matkaa nyt pitkän aikaa tajuttomana ja nukkuneena. Riittääkö kestävyytesi viemään sinut aivan muitta mutkitta Davrenin linnalle ja linnan keittiöön asti? Ei riitä. Tunnet, miten kepit alkaa olla huterampia käsissäsi ja pian tajuat, että sinun on joko jäätävä puoli matkaan tai pyydettävä joltain ohikävelevältä kruununkaartilaiselta apua. Ehkä istun vähän hetken. Jatkan kohta matkaa. Jäät istumaan ja keräämään voimia uuteen yritykseen. Sillä välin, Aurelio, olet rientänyt edeltä etsimään Nialia ja Eltridia. Kiinnostaa Nialin ja Eltridin suhteen, että mistä Aurelio löytää teidät kenties yksitellen. Nialin Aurelio löytää sataman laiturilta. Hän on juuri ollut joka aamuisella uinnillaan. Kastanian ruskeat hiukset yhä suolavedestä märkinä. Hän on asettamassa kangaspaitaa päälleen. Kangaspaidan alta vilahtaa arpien peittämä, lihaksikas mutta laiha keho. Hänellä on myös kaikki varusteensa vierellään, sillä joka päivä hän pukee nahkapanssarin ylleen, vaikka ei olekaan tehtävissä, vaikka hänen on pitänyt vain odottaa. Sieltä Aurelio löytää Nialin. Hän on herännyt. Gustav. Mm-hmm. No oli jo aika. On menossa tekemään meille ruokaa. Davrenin tornin keittiö siis. Selvä. Minä käyn etsimässä vielä Eldridin. Niin voi toki yllisiä. Nähdään siellä. Minulla onkin jo nälkä. Ja Aurelion matka jatkuu. Mistä löytyy Eltrid? Eldrid löytyy istumasta kielekkeen päältä, mistä hän on katsellut merelle ja tuetellut mahdollisesti ohikulkevia laivoja ja katsellut myös sitä kohtaa, jossa Minuar ensimmäisen kerran ilmestyi. Eldrid on siististi palmikoinut tukkansa, mutta hänellä ei ole panssaria päällä. Hän on odottanut uusia käskyjä ja odottanut uutta tehtävää. Ja hän kuuli myös tämän kotkan saapumisen. Hei, hän on herännyt. Gustav, kyllä. On menossa tekemään ruokaa. mitä hän voi? No, heikosti tietenkin, mutta päättäväinen kuten aiemminkin.
Joten Davrenin tornin keittiöllä kokoonnumme. Selvä. Ja pienen hetken kuluttua olette kaikki 3 kiiruhtaneet keittiön suuren pöydän ja ruokapatojen äärelle. Vähän teille on keittiöväki tehnyt tilaa saman tien, kun te olette tulleet, jättäneet muutamat ruoka-aineet, mitä nyt vaan keittiön sopii jättää, nostettu puuro pois liedeltä, ettei se pala, ja teille on tehty tilaa. Te olette viimeisen viikon 1,5 aikana täällä Davrenin tornilla päässeet nauttimaan siitä, että tietysti paitsi, että olette uhkaava ilmestys, niin olette myös ilmestys, jolle väki voi oikeasti olla kiitollisuuden velassa. Ja joudutte kuitenkin odottamaan hyvän tovin ennen kuin käytävästä kivet kantavat tällaista raskaan hengityksen kaikua ja raapivaa keppiä jalkojen taustalla. Ja Gustav saapuu melko erilaisena näkynä kuin te olette tottunut näkemään, laihana, kasvot roikkuen, puuskuttavana, täristen keppeihin nojaten. Hän ei näytä aivan siltä itsevarmalta johtajalta, jonka te olette alun perin nähneet ja jonka matkassa pitkään olette olleet. Vaan Gustav, matkallasi sinulle on toimitettu Kivinokan saama käärö, jossa on teidän käskynne. Sinetti on selkeästi raudoittajien komentajalta Aivar Poltetulta. Gustav saapuu keittiöön ja hänellä on semmoinen aika lämmin ilme kasvoillaan, semmoinen kutsuva, niin kuin olisi tällainen niin kuin juhlien tai kestien niin kuin isäntä. Te olettekin kaikki täällä. Istukaahan alas. Kuohujen klenkkaa ja Niall menee halaamaan Gustavia. Aika kovasti tiukka. Varovasti, kiitos. Mikä? Ai. Onko susta tullut vahvempi tässä, kun mä oon nukkumassa? Voi olla. Toivotaan, ettei sinusta ole tullut heikompi. Anna mulle vähän aikaa, kyllä tämä tästä. Istukaa alas, minä murran teille leivän. Tämä on minun klaanini tapa. Aina onnistuneen tehtävän jälkeen me istumme alas ja jaamme yhdessä ruoan. Joten se olisi minulle tärkeää, jos te kaikki istutte alas ja syödään yhdessä. Ja juhlistetaan tätä onnistumista. Tietenkin. Totta kai. Haluatko sinä kyllä istua ensin alas? Ei kun tämä on minun tehtäväni. Istukaa alas. Te asetutte pöytään, annatte Gustavin hoipertaa hieman tärisevin käsin, laittaa teille ruokaa tarjolle, murtaa teille leipää ja asettua teidän äärellenne. Halusin ensimmäisenä vaan sanoa teille kaikille, että olen teistä hyvin ylpeä. Se, mitä me kohtasimme siellä laivalla ja mitä vielä sen jälkeen, niin siitä ei ihan joka ikinen raudoittajakaan olisi välttämättä selvinnyt. Ja se, että me kaikki istumme tässä nyt, niin on huojentavaa sekä myöskin se kertoo teidän osaamisestanne ja kehityksestä raudoittajina. Te voitte olla ylpeitä itsestänne. Kiitos paljon. Eldrid, Niin. sinä toimit johtajana erinomaisesti. Ja ainoastaan se, että on rehellistä antaa myös muillekin mahdollisuus, niin ehkä me vielä vaihdamme johtajaa seuraavaan tehtävään, mutta se ei johdu mistään syystä siitä, että sinä olisit ollut millään tavalla
epäkelpo johtaja. Päinvastoin. Ole itsestäsi ylpeä. Ymmärrän. Kiitos paljon. Onko teillä mitään yksityiskohtia? Onko meillä kaikki tallella taikaesineistä? Minä näinkin jo hänet roikkumassa tuolla hirttopuulla. Niin. Näyttää siltä, että kaikki ovat lopulta saaneet mitä ansaitsivat. Ja kyllä, tavarat ovat tallella. Aurelio on pitänyt siitä huolen. Hänen katseensa on ollut kuin haukka tämän aarteemme yllä. Olen tehnyt pientä alustavaa tutkimusta. Ei vielä mitään läpimurtoja, mutta no, meillä on se kristalli, sitten nämä sivut. Saitkö siitä kristallista mitään selvyyttä? Aurelio, näiden kuluneiden päivien aikana olet onnistunut tulella sytyttämään valoa, joka on heijastunut ja heijastanut tämän kristallin sisällä olevia kirjaimia linnan seinämille, ja siirtämällä tulta olet saanut enemmän ja enemmän kirjoitusta esille, vaan tuo kirjoitus on muinaista kieltä, minuarien keskenään käyttämää kieltä, sellaista, mitä myös taikasanoissa tiedät muiden käytettävän, mutta sen varsinaisessa viestejä välittävässä muodossa se on jopa sinulle tuntematonta. Kenties Rautatornilta voi löytyä asiantuntija, joka taitaa sen, mitä kieli sisäänsä kätkee. Jaan tämän tiedon kaikille. Täältä ei tämän tietyn alan kirjallisuutta löydy, joten Rautatornilta. Mutta tuo vaikuttaa kyllä hyvin tärkeältä tiedolta. Tieto on valtaa, ja mitä enemmän tiedämme vihollisemme aseista, niin sen parempi. Ehdottomasti. Ja minusta tuntuu, että uusi tehtävä on meille kohta tulossa. Ennen kuin lopetamme näihin työasioihin ja nautimme tästä ruoasta yhdessä, niin on vielä yksi tärkeä asia, mistä minun pitää teidän kanssa seuraavaksi puhua. Ja se on se, että kuka teistä seuraavaksi toimii ryhmänjohtajana. Ja minä luulen, että Niala, sinä toimisit seuraavaksi ryhmänjohtajana. Sinä taidat olla lyönyt pääsi kovemmin kuin minä luulinkaan. Mutta kuten aina, Gustav, minä teen niin kuin sinä haluat, joten älä kadu valintaasi. Sinulla on paljon uhmakkuutta, mutta minä en voi kieltää sitä, että sinä saat myös tuloksia aikaan. Joten nyt minä teen niin kuin sinä sanot seuraavan tehtävän ajan. Se ei ole myös pelkästään valtaa, vaan se on myös vastuuta. Niala avaa kirjeen. Ja kun Nial avaa kirjeen, te saatte vihdoin selville, minkälaisen sanan Aevar on lähettänyt teille Rautatornilta. Ja siitä lisää seuraavassa luvussa. Avaat kirjeen. Jälleen kerran harmaa koura on tukahduttanut kipinän, ennen kuin se leimahtaa liekkiin. Onnitteluni. Gustavin haavoittuminen on raskas takaisku. Muistakaa silti, että tehtävä tulee aina ensin. Valitkaa hänelle seuraaja, jos se on tarpeen. Turvatkaa taianomaiset sivut ja Minuarin ruumis. Tyrehdyttäkää kehosta vuotavat haavat Araskulilla ja peittäkää ruumis tarkasti. Minuarit ovat vaarallisia vielä kuolemansa jälkeen. Davrenin tornille on saapumassa aselähetys.
Laivan nimi on Laulava rovenalainen. Ottakaa aseet vastaan. Sitten palatkaa pääkaupunkiin Rautatornille Minuarin, sivujen ja aseiden kanssa. Rautatornilla odottaa seuraava toimeksiantonne. PS. Aseet on maksettu etukäteen. Älkää antako kapteenin huijata. Aivar. Harmaan kouran komentaja. Siinä siis ohjeistuksemme. Ensin meidän on suoritettava toimenpiteet Minuarin ruumiille. Missä ruumis on nyt? Te olette pistäneet ruumiin suojattuun tilaan tämän Davrenin linnan ruumishuoneelle. Se on kylmä kellaritila, joka on myös kalterein teidän pyynnöstänne suljettu. Aurelio. Mhm. Sinähän olet käynyt sitä ruumista tutkimassa tämän 1,5 viikon aikana, joten sinä tiedät, mitä sille on vielä tekemättä ja mitä pitää vielä tehdä. Eikö totta? No, kuten kirjassa sanottiin, niin Araskul-jauheilla tulisi hoidella haavat. Verta on toki vuotanut jo aika paljon, mutta niin kuin kirja sanoo. Joskaan teillä ei ole Araskul-jauhetta, sillä viimeinen pullo sitä on tätä samaa Minuaria vastaan kadotettu meren kuohuihin. Niinpä. Araskul-jauhe taitaa olla meren pohjassa vai mitä, Aurelio? Mhm. Mitenpä siis toimimme? Kehosta vuotavat haavat. Mitä jos emme tee niin? Entäs tämä aselehdys, laulava rovenalainen? Voiko siellä olla Araskul-jauhetta? Elterid, muistat nähneesi yhden korean laivan lähestyvän satamaa aamulla kielekkeellä. Laivan, jonka vaaleat purjeet on kirjailtu punaisin kirjailuin hyvin epätyypilliseen tapaan Nameleonin laivoille, jotka ovat yleensä tavanomaisia ja vailla koristusta. Saatoin nähdä tuon laivan saapuvan. Tai ainakin lähestyvän satamaa. Se on Normandian päällä. Nopeaa toimintaa. Menkäämme siis ottamaan vastaan, mitä meille kuuluu. Vai mitä? Gustav. Kyllä, johtaja. Tuohon minä voisin tottua. Mutta tarkoitan, että sinulla on nuo kepit. Terve havainto, johtaja. Toinen terävä havaintoni liittynee siihen, miten sinä voit suorittaa tehtävää keppien kanssa. Pystytkö ratsastamaan? Uskon pystyväni ratsastamaan ihan hyvin. Anna minulle päivä tai 2, niin minä saan itseni kyllä liikkeelle. Niin olethan sinä tyrskyn tuhoaja vai miten se menikään? En tiedä. Selvä sitten. Lähdetään ottamaan vastaan laivaa. Te alatte tehdä lähtöä syötyänne sen, mitä keittiössä on vielä ollut Gustavin teille asettamana. Ja te kävelette ulos kirpeään tuuleen ja lokkien kirkumiseen. Laskeudutte suurta liuskaa kielekkeeltä linnan luota alas runneltuun satamaan, jonne on jo tällä välin saapunut korkea kolmimastoinen purjelaiva, punaiset kirjailut purjeissaan ja koristukset ympäri sen kantta. Keulaan on kaiverrettu trupaduurineito ja värilasisiin ikkunoihin perässä niiden alle on kiinnitetty kyltti, jossa lukee laulava rovenalainen. Muutamat kruununkaartin jäsenet vähän mutisten ja oudoksuen seisovat laiturilla, muutamat varsiouset valmiina, täysin tietämättä, että miksi tällainen ainakin ulkonäkönsä puolesta kovin Rovenan imperiumin alus, tai ainakin sieltä päin, lähestyisi kaukaista pohjoista. Te saavutte laiturille Nial johdossa. Raudoitteet, jonkinlainen kauppalaiva Rovenan imperiumista ehkä. Olemme valmiudessa ihan kaiken varalta.
Laskekaa asenne. Tämä laiva on tuomassa lähetystä meille. Aivan, käskystä. He ottavat levon ja siirtyvät vähän kauemmas laiturille. Laiva kiinnitetään laiturin viereen. Suuri puinen silta lasketaan sen kannelta ja muutaman muun miehistön jäsenen saapuessa huomaatte, että ainakaan itse asiassa kukaan miehistön jäsen itse ei näytä hirveän rovenalaiselta. Joukossa muutamia peikkoja, jotka varsinkaan eivät olisi Etelän imperiumissa hyväksyttyjä. Näyttää enemmän pohjoisen väeltä ihmisiä, peikkoja. Ja sitten tälle suurelle sillalle kävelee röyhelöihin sonnustautunut, pitkään haikaran sulkahattuun pukeutunut kapteeni, jolla on kermanvaalea tunika ja korea punainen puoliviitta ja rovenalaiseen tapaan päivettynyt iho. No niin. No, minulla on suuri ilo sulkeutua suosioonne. Voitte kutsua minua kapteeni Valkotukaksi. Ja pian te alatte huomata, että kun hän ottaa hatun kumartaakseen syvään, niin hänen hiuksensa ovat vitivalkoiset, samoin kuin on hänen kiehkuraiset viiksensä ja pieni parran tynkä. Te olette varmaankin sinisistä takeista päätellen ne raudoittajat, jolle minulla on suuri ilo toimittaa hieman lastia. Ihan vain asian arkaluontoisuuden vuoksi me voisimme ottaa tämän pienen asiamme tuonne linnanmuurien suojaan, jos teille vain sopii. Selvä. Kyllähän se meille sopii. Tosin me raudoittajat olemme tottuneet käsittelemään arkaluontoisia asioita vähän muidenkin silmien alla. Oi, minä tietysti tiedän ja toivottavasti ne eivät ole ne arkaluontoisten asioiden käsittelyt, jotka ovat saaneet tämän sataman tuohon kuntoon, mutta ihan vain siltä varalta, että täällä on muitakin silmiä, niin siirtykäämme. Kyllä, ja ne arkaluontoisten asioiden käsittelyt ovat ne, jotka ovat saaneet sen aikaan, että satama on vielä pystyssä. Ihan vain, että arvon Valkotukka tietää. Luonnollisesti. Ja hänen katse jää tosi pitkäksi aikaa siintämään Aurelion suuntaan, jonka jälkeen hän ei sano mitään ja antaa merkin ja muutama miehistön jäsen nostaa suuren, aika lailla koruttoman puuarkun ja alkavat kantaa sitä hänen kopeiden korkokengän askeltensa perässä. Ja te siirrytte pitkänä seurueena muutaman kruunun kaartin kävellessä teidän mukananne varmuuden vuoksi, niin te matkaatte liuskaa ylös Davrenin linnan suurelle pihalle, joka on tähän aikaan päivästä suljettu muulta väeltä. Ja te olette saaneet sen verran supinaa ja katseita osaksenne, että ehkä tämä tosiaan on parempi näin. Ja arkku lasketaan linnan pihalle ja kapteeni Valkotukka taas hattuaan hieman korjaillen keimailee lähelle ja ottaa pienen kultaisen avaimen, loksauttaa 2 lukkoa auki. No niin, minä en tietystikään ole täällä kertomassa, miten raudoittajat raudoittavat, mutta eräs aivan pikkuisen tuosta poskesta palannut on lähettänyt minulle kiireellisen avun pyynnön siitä, että te tarvitsette jotain erikoislaatuista aina Satapuresta asti. Niinpä minä esitän teille uuden ajan aseet. Jotain sellaista, mitä velhoilla tai taiankäyttäjillä ei ole. Jotain sellaista, mitä kellään muulla kuin teillä ei ole. Se on kuin salama tyhjältä taivaalta, tuli vangittuna rautaan. Ja hän nostaa arkun kannen ja te näette merkillisiä ikään kuin rautaputkia, jotka yhdistyy jonkinlaiseen puumaiseen tukeen. Ja näiden rautapiippujen ikään kuin toisessa päädyssä näyttää olevan tällainen pieni jonkinlaisen langan pätkä tai reikä. Ja lisäksi mukana näyttää olevan pitkiä jonkinlaisia sytyttimiä, koska niissä on hieman tällaista
palavaa lunttulankaa. Tätä voi olla hieman vaikea pelkästään ulkonäön puolelta arvata, joten antakaas kuin näytän, mihin nämä pystyvät. Ja hän vetää täältä arkun sivusta tällaisen pienen pussin ja alkaa kumota jonkinlaista outoa mustaa jauhetta, jonka jälkeen hän asettaa jonkinlaisen kuulan sisälle, näyttää painavan sen hyvin putkeen ja miehistön jäsen on tällä välin sytyttänyt tämän pienen lunttuköyden pätkän palamaan. Tämä kannattaa tukea kehoaan vasten hyvin ja no, haittanneeko, jos teidän muuriinne tulee pieni uusi särö? Se näyttää olevan hieman raunioina. Eipä haittaa. Loistavaa. Hän suuntaa kohti suurta jylhää kivimuuria tämän piipun, ottaa vastaan tämän pitkän sytyttimen ja kun hän asettaa sen tämän putken päähän, kuuluu valtava paukahdus. Sellainen, mikä saa sydämen pomppaamaan aivan kurkkuun asti, värisyttää koko kehoa ja te näette vaan välähdyksen pöllähtävän kitkerältä tuoksuvan pilven ja te näette kuin lähestulkoon samaa aikaa tämän putkesta paukahtavan äänen kanssa tässä kiviseinämässä muurissa tuntuu paukahdus, joka lennättää kiven siruja teidän ympärillenne ja te näette, että yksi näistä valtavista tiilistä on mennyt suurille säröille ja hän nostaa tätä höyryävää putkea. Nämä tunnetaan keksijänsä nimittäminä tuliaseiksi. Tai tämä malli paremminkin käsikanuunoiksi. Näitä ei ole vielä maailmalla sen enempää. Tämä arkku, muutama prototyyppi Satapurressa. Harvinaislaatuisia, nopeita, voimakkaita, helppo opettaa käytettäväksi. Tämä on sellainen sauva, mitä velhot eivät osaa odottaa. Ja hän asettaa sen siihen esille. Sinä sanoit, että näitä ei ole vielä montaa. Näitä valmistaa sellainen, no, en itsekään tiedä tarkkaan hänen oikeaa nimeään. Satapurressa me kutsumme häntä Ikirattaaksi. Ja tässä ei ole taikuutta. Tässä ei ole minkäänlaista. Tämä, ja hän näyttää sitä pussia. Tämä on mustaa suolaa. Aine, joka on keksitty Erkvenian kaukaisilla aavikoilla. Joskin he käyttävät sitä, tiedättekö te mitä ovat ilotulitukset? Sellaisia räjähtäviä, värikkäitä ilmiöitä, joita siellä päin aina ammuskellaan vuodenvaihteen tienoilla. Mutta he eivät keksineet, että sitä voi oikeissa käsissä käyttää hieman toisellakin tavalla. Se on räjähtävä yhdiste. Ilo ja tuli. Sehän on erikoinen yhdistelmä. Teidän käsissä tämä on paljon muuta kuin iloa, mutta varmasti hintansa arvoinen sijoitus. Hintansa? No niin, tietysti koko arkku, olisiko, no jos vähän pyöristetään, 15 000 hopeaa, ainakin kevyesti. 15 000 hopeaa. No niin, vain koska olen tietysti, haluan antaa teille parhaat työvälineet työhön. Aivan niin. Gustav, miksi sinä nimesitkään minut tänä aamuna? Johtajaksi. Ja se tarkoittaa sitä, että sinä teet niin kuin minä haluan, eikö? Näin, niin minä olen ymmärtänyt. Ehkä sinä voisit kertoa tälle meidän uudelle ystävällemme, minkälaisen hinnan me olemme valmiita näistä aseista maksamaan, tai ehkä tarkemmin, minkälaisen hinnan me olemme valmis häneltä perimään niistä. Selvä.
Gustav tosi vaivalloisesti niin kuin linkkaa niillä kepeillä. Ja hän on katsonut tätä tyyppiä koko matkan tikareilla, kun hän vaivalloisesti meni ensin satamaan, jossa hänelle sanotaan, että hänen pitää mennä takaisin linnakkeeseen. Hän tulee silleen hyvin rauhallisesti siihen ihan viereen. Hän tiputtaa toisen niistä tukikepeistä ja ottaa toisen ja lyö sillä täysiä häntä polveen. Sanoisin, että riittääkö Gustavin, sä voit päättää, onko tämä raudoittamista vai suostuttelua, mutta edun tähän saat. Tämä on rauduttamista. Onnistuu. Hän horjahtaa, lyö naamansa suoraan siihen osin kivetettyyn mutaiseen pihaan. Hattu lehahtaa siihen vierelle. Muutamat miehistön jäsenet näyttävät siltä, että he ovat hapuilemassa jonkinlaista puukkoa tai sapelia, mutta hän kohottaa kätensä ja mukava neuvotella teidän kanssanne. Te kyllä osaatte nimetä hintanne. No miten on? Kuinka monta hopearahaa se arkku maksaikaan? Itse asiassa nyt kun tarkemmin muistelen, niin sehän oli jo maksettu. Pahoittelut, se on tuo meri-ilma ja pitkät ajat merellä. Se taitaa olla myös vähän tuo rovenalainen ilma, joka saa tuollaisia lurjuksia aikaiseksi. Niin, no hei. Olettehan tekin yhden riveihinne palkannut. Aivan, juurikin ja hän on syystä. mitä pahimmanlaatuinen lurjus. Onko tosiaan näin? No, pahimmanlaatuinen lurjus, hauska tutustua. Onko teillä nimeä? On. Niin aivan, no niin aivan. Joo, kyllä. Jos minä vain sitten hän ottaa sitä hattuaan siitä ja alkaa pyyhkiä sen, laittaa päähän ja nyökkää teille ja vähän silleen sitä polvea linkaten. Nauttikaa ja sanokaa Aivarille parhaat terveiset. Näin teemme. Ja Valkotukka, Niin. sanoit tosiaan, että nämä ovat ainoita tai yksiä harvoista prototyypeistä. Kyllä, on vain yksi keksijä Satapurressa, joka näitä tällä hetkellä tutkii. Aivan. Ja Niall kumartuu arkkuun ja kokeilee sen raudasta ja puun yhdistelmästä tehdyn aseen painoa käsissään. Se käsikanuna on vielä kuuma ampumisen jälkeen. Ehkäpä monen 10, ehkä monen 100 vuoden jälkeen me ymmärrämme, että hän olisi se, joka meidän pitäisi raudoittaa. Mutta kiitos näistä. Ilo todella oli minun puolellani. Teillä on niin mukavan suoraviivainen tapa aina mennä asiaan. Suokaa anteeksi. Ja hän lähtee vähän tukeutuen yhteen miehistön jäseneen linkuttamaan pois semmonen hyvin pakotettu hymy huulillaan. Gustav heittää se toisen keppissä. Otahan tuosta vähän apua. Pääset sentään laivalle asti. Olette niin kovin avokätisiä. Ja hän ottaa sen kepin ja sit Aurelio varsinkin tunnistaa, miten hän sadattelee rovenaksi pahemman kerran poistuessaan. Aureliota kenties vähän hymyilyttää. Ja Arvonjohtaja Niall, entäs se Arasgul-jauhe? Niall katsoo arkkuun, onko siellä muuta kuin näitä aseita. ei näytä olevan mitään muuta kuin näitä aseita sekä sitä mustaa suolaa, millä niitä aseita ladataan ja ammutaan. Valkopää, Niin. oliko tässä todella kaikki? Kaikki, mitä minun on käsketty teille toimittaa. Kuinka niin? Araskul-jauhe ei sattunut kuulumaan manifestiinne. Arasgul-jauhe. Unohda. Meidän pitää vaan keksiä, miten selviämme tästä. Sinä voit poistua ja kiitä jotain rovenalaista jumalaasi, että sait pitää nuo valkeat hiuksesi tämän
tulen keskellä. Voi minä kiitän Rovennassa monta asiaa, mutta jumalia, niitä siellä on kehnosti. Minä kiitän ennen kaikkea sitä, että en ole siellä enää. Ja hän jatkaa klenkkaamista, kunnes katoaa näkyvistä muurin reunan taakse. Ei jumalia. Maassamaan tavalla. Mielenkiintoista. Tällä niitä näyttää olevan pilvin pimein, mutta Liiaksikin, vai mitä? no, niin monta on vaikea opetella ja niin monesta on varmasti vaikea päättää. Ja päästä eroon. Kenties katsomme arkun sisällön luvallanne, johtaja, tarkasti läpi. Sinähän taidat olla siinä meistä etevin, joten ole hyvä. Tarkista sydämesi kyllyydestä. Te löydätte arkusta ainakin 12 näitä käsikanuunoja pinottuna siististi toistensa päälle sekä tarpeeksi tätä mustaa suolaa, että jokaista niitä pystyttäisiin varmasti ampumaan useita kymmeniä kertoja. Siellä on myös paksu nahkasäkki, muutamakin kuulia, millä olette nähneet nämä aseet ladattavan. Samalla kun Aurelio tutkii niitä arkkuja, niin Gustav vaikeroiden tulee vähän siihen viereen lähelle luoden ehkä tämmöisen kahdenkeskeisen hetken ja hän kevyesti laittaa kätensä Aurelion hartialle ja sanoo, että no, tuossa oli ehkä hyvä esimerkki siitä, että miksi minä on sinun olla johtajan vasta viimeisenä. Koska jos olen ihan rehellinen, Aurelio, niin minä tiedän, että sinä olet tästä ryhmästä vaarallisin. Mutta nyt annan sinun keskittyä. Ja Gustav perääntyy. Aurelio ei sano mitään. Tutkii sitä arkkua. Vähän miettelijänä ehkä tästä kommentista, mutta katsoo, että onko siinä mitään salaisia valepohjaa. Ei tai vaikuta olevan mitään sellaista, mitä teille ei olisi jo esitetty. No, Araskul jahuttaa isisuuden. Ellemme sukella sitä merenpohjasta, vai mitä Eldrid? Niin. No, ehkäpä virallisen ohjeistuksen kirjaimellinen noudattaminen ei ole välttämättä aina tarpeen. Vai mitä, Gustav? Minä teen niin kuin sinä sanot, ja jos sinä näin sanot, niin sittenhän se on niin. Mainiota. Minä sanon näin. Mitä ehdotat, johtaja? Käsikanuunoita on 12. Kyllä. Nämä ovat ainakin erittäin tärkeä ase sodassamme minioreja vastaan. Niitä on monta. Minusta meidän pitää suojella tätä arkkua ja pitää sitä yhtä tärkeänä kuin sadonkirjan arkkua. Tässä on aika paljon arvokasta materiaa, mitä meidän pitää nyt liikuttaa tornille, että pitäisikö meidän jopa pyytää vähän apuvartiojoukkoja mukaamme, kun lähdemme niitä kuljettamaan. Tässä on aika arvokas lasti nyt, vain meidän 4 vietäväksi. Kyllä. Tehkäämme siis niin. Pyytäkäämme saattue tornilta. Mutta peikkoja olisi mukava saada matkaseuraksi. Meillä on pitkä matka edessämme ja siitä tulee tylsää, jos ei ole ketään kenelle puhua. Ja tarkoitan puhua sillä lailla, että hän todella ymmärtää. Onko vastalauseita? Ei, johtaja. Sopii minulle. Tämä käy. Mitä me teemme sille minuorille? No ruumis on tietysti otettava mukaan. Raskuljauhetta meillä ei ole. Ja ellet sinä tiedä paikkaa, mistä sellaista voisi hankkia, niin emme voi jättää
tehtävää suorittamatta tämän puutteen takia, joten Voimme yrittää kapaloida sen esimerkiksi vaikka nahkaan ja tiiviiseen kankaaseen. Yritämme tehdä sitä mahdollisimman tiiviin. Vaikka me pystykään ehkä ummistamaan haavoja, ehkä me pystymme jollakin tavalla ummistamaan koko kehon. miksipä ei, ja onhan meillä myrskyn surmaaja mukanamme, jos Minuar päättääkin herätä kuolleista. Voi olla, että tämän myrskyn surmaajat myrskyt on surmattu. Ainakin muutamaksi päiväksi sanoisin. Kenties jonkinnäköinen kärry voisi olla hyvä ruumiinkuljetukseen ja Gustavin on hyvä istua eikä ratsastaa koko päivän. Eli siis 2 ruumiin kuljetukseen, niinkö? Jos niin haluaa sanoa. Valra pystyy varmasti toimittamaan pyytämämme asiat. Tehkäämme siis näin. Ja te alatte tehdä valmisteluja, te jututatte Valraa, hommaatte vaunut, kysytte vartioista ja Valra vaikuttaa linnanvoutina siltä, että hän haluaisi pystyä teitä auttamaan, mutta kuka teistä kysyy ja riittääkö tämän raudoittajan suostuttelu? Onko vapaaehtoisia? Minä en ainakaan sitä tee, koska johtaja lähettää aina taitavimmat alaisensa ja minä olen kuullut luotettavalta taholta, että ehkä minun suostutteluni ei aina ole sitä tehokkainta laatua. No kuka sinun mielestä on meistä paras suostuttelija? No kun sinä sen noin sanot, niin ole hyvä vaan. Selvä. Ja sillä välin kun Gustav on menossa Valran juttusille, niin Aurelio laskeudut viileään tyrmään, jossa odottaa myrskyn Minuarin laiha, aikaisemmin kankaaseen kääritty ruumis. Olet aina silloin tällöin käynyt tämän 1,5 viikon ajan katsomassa sitä ruumista ja huomaat, että tälläkin hetkellä se, mikä on jo ollut viikon ajan tilanne, niin jatkuu edelleen. Eli ihan pieni hehkuvien, lähestulkoon hopeisten maitomaisten usvavirtojen rykelmät ovat kerääntyneet kivilattialle tällaisessa kapeassa kammarissa, minne hänet on nostettu lepäämään. Nämä usvat tihkuvat Minuarin haavoista ja te ette toistaiseksi ole keksineet mitään varmaa tapaa niitä sulkea. Ja kun kumarrut siirtämään ruumista mahdollisesti valmistellaksesi sitä matkaa varten, niin huomaat pienen staattisen kipinän, ikään kuin pienen sähkön, joka kerääntyy ennen myrskyn alkua. Huomaat, että tämä kihelmöivä väreily näyttää hieman nostattavan karvojasi pystyyn, kun edes lähestyt ruumista. Ja kuitenkin se on pientä. Ei mitään, mikä välttämättä estäisi ruumiin liikuttamista. Aurelio on nostanut kangasrievun kasvojensa yllä ja pitänyt tämän viikon ajan huolta siitä, että haavat eivät umpeudu, vaan aukaus niitä uudelleen. Hän testaa puhtaalla kankaanpalaiselta lattiaa, onko usvasta jäänyt edelleenkään mitään testaamisen arvoista nestettä lattiaan. Huomaat, että näin pitkän keräilyn ja odottamisen jälkeen lattiaan on alkanut muodostua maitomaista hehkuvaa kastetta, jota pystyt jopa keräämään pienen pullon pohjan mukaan. Juuri näin teen. Ja tällä välin Gustav, lähestyt linnanvouti Valraa, joka istuu suuressa pitopöydässä syömässä muutaman kruununkaartilaismiehensä kanssa. Ja käy jotain juttua ja kun hän näkee sinut, hän nousee pöydästä. No jo on pelkiri sentää, myrskyn surmaaja! Tämä peikkonainen järkälemäisine hartioineen lähestyy ja taputtaa niin kovaa olalle, että se on lähestulkoon ravistaa sut kumoon.
No olisit kertonut, että sä oot jalkeilla, niin me oltais pistetty oikein kestit sun kunniakses. Mä joudun juottamaan noille 3 muulle klunkit ihan yksin. Oi. Maistuisko huikka? Mä varmasti kuolisin siihen nyt rumkolsisar, jos alkaisin tässä kohtaa klunkkia juomaan, että No. jätetään toiselle kerralle. Toiselle kerralle. Minä valitettavasti, minä tiedän, että teidän koko kaupunki on kokenut jo kovia, mutta me tarvitsisimme teiltä vielä yhden pyynnön. Ja mikähän se olisi? Meidän täytyy siirtää nämä vaaralliset Minuarin ruumiit ja taikaisineet pois tästä kaupungista, koska ne varmasti tuovat tänne lisää ongelmia. Joo, kyllä te jotkut vaunut, kärryt, jotkut sellaiset löytyy kyllä. Ja pystyisittekö te luopumaan muutamasta taistelijasta meille matkaan? Hänen kasvoilla käy vähän sellainen varjo, kun hän katsoo niitä muutamaa miestä tässä aika suuressa huoneessa. Ja sullekin kaupungilla käveltyäsi on käynyt aika kivuliaan selväksi, kuinka vähän kruununkaartin jäseniä koko kaupungissa enää on. Riittääkö Gustavin suostuttelu? Gustav käyttää ihmisperimänsä sankarikykyä sopeutuva, jossa hän voi käyttää mahdollisesti jotain muuta taitoa. Ja Gustav nostaa ryhdinsä korkeasti ylös ja korjaa takkiaan, jossa näkyy raudotteen symboli. Ja hän voisi käyttää raudoittamista tässä tilanteessa. Gustav, riittääkö raudoittamisesi? Riittää. No, kuka mä olen sanomaan Minuarin tappajalle, että ei. Joten mulla on tossa 2 vetreetä ihmiskorstoa ja heitetään Grim. Sä lähet mukaan ja hän osoittaa sellaista kaljua miestä, peikkomiestä, joka on rakennettu niin kuin valtavan kokoinen vaunu itsekin. Tynnyrimäinen vatsa, mutta lihakset kuin puurungot käsissä. Joo, no. Okei. Sillä on aika huono moraali, mutta sitten kun sä sanot silleen, että väännä joku 2 kerroin, niin se tekee sen. Gustav sanoo hänelle peikoksi. Peikkoveri on aina tervetullutta, veli. Veitsikorva puhuu peikkoa. Tää kaljumies sanoo, päästää valtavan möhönaurun ja nousee pöydästä. Taputtaa sua, kuten Valra teki äsken, mutta niin, että sä melkein kaadut sen pöydän päälle. Mä luulen, että Gustav vaan kaatuu nyt siihen pöydälle. Kyllä. Silleen. Joo, muutamat muut kaartilaiset naurahtaa, Valrakin nauraa. Ja tää Grim lähtee saman tien astelemaan kauemmas, valmistelemaan, hakemaan varusteitaan. Te muutkin te varustaudutte matkaan, ja siinä kun Aurelio ja Gustav ovat tekemässä omia toimiaan, niin Eltrid ja Nial, te olette kokoontuneet Nameleonin kartan äärelle, koska ennen matkaan lähtöä on johtajan päätös päättää reitti. Tarkasteltuanne karttaa olette melko varmoja, että teillä on 2 loogista vaihtoehtoa. Toinen on perinteinen idän tie, joka kulkee Davrenin tornilta Maanselän vuoriston viertä aina Nidarhinin pääkaupunkiin saakka. Se on pidempi, turvallinen, mutta myös aika näkyvä reitti. Toinen vaihtoehto on mennä niin kutsuttua Voudin tietä, joka on palaneita metsiä halkova reitti, joka kulkee Järvilinnan kummittelevan järven ohi, missä käytiin velhosodan viimeinen taistelu. Reitti on nopeampi ja hiljaisempi, koska se ei ole enää käytössä velhosodan jäljiltä. Mutta raudoittajina te tiedätte, että Järvilinnan kummittelu ei ole pelkästään huhu, vaan sinne on voimallinen taikuus jättänyt jälkensä. Ajatellen tätä vaarallista lastia, niin se on salainen ja nopea. Mutta mitä Nial
ja Eldrid vaihtoehdoistaan tuumaavat? Sinulla on Nielon toki päätösvalta, mutta muistathan, että Gustaf ei ole aivan täydessä terässä ja meillä on Minuarin ruumis mukana. Onko sitä järkevää viedä lähelle järvilinjaa? Niin. Gustav sanoi tarvitsevansa päiviä toipumiseen. Mutta toisaalta kummitteleva paikka, jossa kuolleet eivät ole vielä täysin poistuneet. Kuulostaa sellaiselta, minkä haluaisit nähdä kerran elämässäsi, eikö? En voi väittää olevani aivan samaa mieltä, mutta se on mitä sinä haluat. Menkäämme lyhyempää reittiä. Menkäämme reittiä, jossa aika on puolellamme. Selvä. Ja Eldrid, sinähän muistat meidän sopimuksemme, eikö totta? Muistan edelleen. Hyvä. Ja sinun johtajanasi minä odotan sinun noudattavan sitä. Näimme sitten millaisia kummituksia hyvänsä. Näin se on. Hyvä. En usko, että meidän tarvitsee kysyä Aurelion tai Gustavin mielipidettä asiasta. Tämähän on selvä. Lyhyempi reitti on parempi. Aika, se on tämän meidän maailmamme tuli. Säästäkäämme siis aikaa. Tehdään näin. Ja reitin valittuanne, kruununkaartilaisen tuen, vaunun ja omat hevosenne haettuanne, te olette valmiita matkaamaan vaarallisen aselähetyksen, Minuarin ruumiin ja Sadonkirjan sivujen kera vieläkin vaarallisempaa matkareittiä. Mutta mihin tämä reitti teidät johtaa ennen Nameleonin pääkaupunkia? Siitä me kuulemme lisää ensi jaksossa.